Hirveetä sähläystä tää nyt on ainakin. Ei montaa kertaa oo kyllä tullut tässä aikaisemmin striimailtua. Niin katsotaan miten tää sujuu. Moikka Bea ja Lady. Tervetuloa liveen. Varmaan pitkään en levuttele näitä hevosia, mutta hetken ainakin nyt. Hello Vera! Olin tänään katsomassa sunkin SSO-striimiä. Kiva kun sinäkin pääsit tänne paikalle. Hyvä, että minut muistetaan. Olen sen verran mikä tää on? Unohtumaton tapaus. No ei vaiskaan. Oma kehu haisee. Siis tää on joksikin hiton koreaksi. Mikä on koreaksi? En mä tiedä mitä kieltä tää on, mutta mä en ymmärrä tästä mitään. Mitä sä yrität tehdä? Kirjautu. Ai niin, onko Mulla ei siinä kirjautu semmonen ulos. niinku robottisuojaus, et ole robotti? On. Okei. Mä tein, siis mulla meni tänään tunteisiin se kans, koska mulle tuli ihan samalla tavalla. Hei, miksi mä en ollut valmis taas? Voi herranjumala. Mä oon jumpissa ja sit mä vaan tuijotan, kaikki muut lähtee liikenteeseen. Se on muuten ihan perus. Niin huonosti. Nyt mä haluun ranskan puolivärisen, koska mulla on yksi niitä, niin mä haluun lisää. Hei ihan oikeesti, sä oot shopaholic. Mä haluun lisää. Ja mä haluan lisää. Mä en kysy kenenkään mielipidettä siihen, että mitä mä tuhlaan mun pixel-arttiponirahat nyt, hei. Jos joku ryhmäjäsen haluaa etsiä mut, niin mä oon täällä Laaksolla jossain keskellä mettä. Elää jaksa. Mulla on pikape, oi saa. Mulla on pikape Laaksolla. Niin. Mä menen kattoo takas hevosia. Mä kattoo hevosia. Mä otan pikape Laaksolla ja lähdin Kuitenkin on ketänkin mä haluan Jos tää hörppää nyt mut tänne helvatun öljylaitoon, niin mä oikeesti hyppään sillä lautalla. hyväksyttää Onks teillä ystävämme. miten, kun te ostatte hevosia, niin menettekö te yleensä niinku saman tien sit sillä niinku ratsastaa, vai ootteko silleen, että te levutatte ensin sen edellisen, millä te ootte nyt niinku ratsastamassa? Ei, kyllä mä menen saman tien, mä oon just tullut talliin vaihtamaan. niin kun niin kuinka paljon hevosia mä ostan. Joo. Mulla, mikä teidän kerhon nimi on? Ei meillä oo kerhoa, mut Ei niin. Tää on Girl Power Gang. Joo. tää on metukka gang. Metukka Gang. Metuuka gang gang. Meillä on kaikki nyt hukassa. Niin on. Et osta sitä, se on rahan tuhlausta. Eikö mä jaksa tehdä raseja? Sä oot laiska. Ruhan tahlausta. Ruhan tuhlausta, kyllä on. Tahlausta. Ruhan tahlausta. On. Tulee. Mikäs kulla täällä on? En Mistä te menette? No, en tiedä itekään missä mä oon jossain vuoristossa juoksemassa tällä hetkellä. Tänne tarvitaan porukkaa pitämään meille kaikille seuraa ja puhumaan jaskeliinia ja juoksemaan meidän perässä. Tää on Juokse, sinne. Heppa. En juokse kun menen traileriin. Olen laiska. My fat ass doesn't like running. Hei, En ravaa, et voi pakottaa. kiinni osta vähän. Onks teillä klubi? Ei oo. Ei oo. Se olisi kyllä ihan päällekkö. No se olisi kyllä tosi hyvä. Siitä ei tulisi mitään hyvää sen jälkeen. No ei. Mut semmonen hangout-klubi olisi kyllä ihan pirun hyvä, kun Siis Mulla on ollut hangout-klubi. Ja edelleen se nimi, mikä mulla oli sillä klubilla, niin se on edelleen saatavilla. okei. Hei, vedetäänkö tää, ketä me nyt aloitti tän live shown, niin pitäisikö perustaa ihan läpä? Tässä. Siis Pitäisikö meidän tehdä semmonen hangoutti nytten tässä? huomenta on hauska sana, niin on. No mä voin luoda sen klubin, koska tää on siis semmonen kuin Winter Wings. Oi ihana. Talvisiivet. No niin, Meitä on No mä luon sen puhelussa. noin. kokoontukaamme. Kokoontukaamme. Jälleen näkemistä. Kyllä. Tää oli tämmönen extempore
extempore kerhon luominen tästä tälleen. Mitäs kaikkea täällä on muuttunut sen aikana, kun mä oon käynyt suihkussa? Luotiin meillä on klubi. klubi. Otin klubi tähän näin tälleen niinku heti kättelyssä. Niin, Sillä mihin? tunnettu mitä 5 minuuttia. Ja me juotiin klubiin. Profiilikuva-idea. Mutta kiitoksia ja näemme taas. Kyllä. Hei hei. Hei hei. Hei hei.